Pojat on päässyt leiriin. Täältä se näyttää. Tässä on sitten mun leiri on siinä. Siellä on juomavesi. Melkoista viritystä on. Kauhea myrsky ollut tässä tän päivän. Ajukrakoo selkäjumissaan. Ai kai siinä, me ruvetaan nyt nukkumaan. Täältä se näyttää oikeassa valaistuksessa. Ei päästy kyllä ihan sinne mihin pitikin. Mut nää purot on vaikeita. Niistä puroista ei meinaa päästä. Pojat nukkuu. Me vaan ohitte siitä mulle. Saas nähdä onko päästäänkö Kemihaarasta yli. Joo. Tuli reitti muutos. Täällä on joet sulana. Ei päästy Kemihaarasta yli. Tai sit kun lopulta oltais päästy, niin päätettiinkin vetää suoraan kohti Pihtijokea. Härkävaara oli tarkoitus mennä, mutta tää pikkupuron ylittäminenkin oli jo niin vaikea juttu, niin päätettiin, että minimoidaan vähän riski, että ollaan väsyneenä Härkävaarassa kämpän kohdalla joen väärällä puolella ja sitten ruvetaan tekemään radikaaleja ratkaisuja ja hiihetään sukset jalassa jokeen tai jotain muuta yhtä tyhmää. Kaamos tulee. Tässä vaiheessa kello on nyt 2:30 iltapäivällä. Pimeys alkaa vallita. Pojat lähti vauhdilla vetää. Mulla on tämmöset minisauvat, kun ne on mennyt poikki molemmat. Tässä on käytännössä koko vaellus vedetään vähän niinku sauvoitta hiihto. Ihan hyvä. Ei mene liian kova. No niin. Oliverin karttateline siellä oranssina paistelee. Päätämme raportin Kemihaara varresta naama kohti Pihtijokea. Päätämme raportin tähän. Hulluus on saatu tartutettua jälkipolveen. Vuoronvaihto. Ei ihan hyvin vielä mennyt. Sauvat sekos. Menoks vaan? No niin, seis! Kämppätouhuja Pihtijoella. Käytiin pikku lenkkiä. Siinä on kämppä. Pojat kantaa puuta. Minä lähden etsimään vähän katajaa, jos
sais korjattu näitä sauvoja. Siinähän on jo ensimmäinen kataja. Tuolla on toinen. Ei tarvi kauas lähteä. Ja tuolla on kolmaskin. Kyllä. Ei kato upota juuri yhtään täällä. Tässä on se myrsky vielä piiskannut. Muualla se upottaa sen 5 senttiä. Tässä se upottaa sitten se 0 senttiä. Paska huussi. Mitä jätkät väsä? Hakkaatteko te halkoja? Ei tää kauheasti tarvii edes pienikkeä, se palaa se iso siellä, mutta semmosia sytytyspuita, niin voidaan vaikka retkikirveellä hakata tuolla tuvan sisässä. Ihan peruspuuta vaan siitä sylillinen. Sitten Elias osaa laittaa oven kiinni. Semmoset korjailut sauvat ja pojat siellä ruppee lähtemään. Ollaan lähdössä Pihtiin Joojeltaa. Ja kova hieno sauva. Niitä on kuule 8 tuntia eilen parsittu ja nyt ne kestää 4 minuuttia. Onko paskahussi ovi kiinni? Mä Pihtiin Johka. Täällä on varmaan 15 astetta, oisko 10-15 sille välille pakkasta. Ja äijä. Äijät on äijä. Pojat. Pokot. Pokot on lähössä. Kato nyt noita sauvoja, aika hienot. Kumpikin poikki samasta kohtaa. Kaamuksen hiihtäjät. Räkävalo, hyvä meisinki. Nyt ei ole vielä kova pakkanen, nyt on joku 10-15 sillä välillä ehkä. Kukapa tietää, ei oo mittari. Ollaan tuossa kohdassa. Mennään kohti Sorvortan selän korkeinta kohtaa. Pitää varmaan ottaa kuvaajastakin kuvaa. Oho, Pipo vinossa. Ei kai tässä. Ei kai tässä. Jee! Siellä pojat menee. Kaamoksessa. Lähdettiin testaamaan vähän nousukarvaa. Ei se näytä kamerasta tietenkään miltään tää mäki, mutta on tosiaan jyrkkä vaarankuve noustaan tonne Sorvortan selälle.
No niin, mennään. Lähteekö Oliverille jollokset? Kolajollos. Onko hyvä? Oh. Vähän kovaa. Siitä saa vitamiineja. Vihamiini. Vihamiineja. Siellä on ei. Uittipiakan tunturi ja sen takana Sorvortan tunturi. Ollaan Sorvortan selän päässä. Tuolla näkyy Jooseppi-tunturi. Mitäs ne jätkät jäi säätämään? Jotain siellä säädetään. Valokuvaushetki selvästikin. Vitsi, nyt alkaa kyllä näpit jääntyä. Lähestytään Sorvortajokea. Ei upota käytännössä ollenkaan. Mitkä on fiilikset? On kyllä hyvä. Onko siinä sauna edessä? On. Mitäs me tehdään sille saunalle? Lämmitettäisikö? Kyllä. Hyvä. Pojille tuli jo kiire saunan lämmitykseen. Se Uittipieka sauna. Kyllä pakkanen kiristyy, voi hyvänen aika. Onkohan siellä paljon muuta väkeä? Kohtahan sen näkee. No niin, siitä sitten. Tamppausta. Ruokailu on pyhä toimitus, hiljaisuuden vallitessa. Aiku on hyvää nuudeli. Onko hyvä Elias nuudeli? Totta kai. Onko Oliverille maistuuko? Juu. On hyvä. Meni jo linssikin huuruun. Se meni huuruun. Väitti, koska mä annoin ton teille. Niin, sä annoit sen meille, eli se on meidän omaisuus. Ei joku, se on mun oma. Moni, miten sä nyt laitat tätä vettiä? Mulla on näitä tulitikkuja tässä. Mä vettaan näitä kortteja. Tippaatko muuta? Anna alamoja. Anna Anna 2 jokaisen. Mä oon dealer, mä oon nyt pro tässä. Tuossa on nyt halkoja, prattaa kun niiltä seuraavaksi. Otetaan kaarnan päälle. Toimisiko? Kaarnan paloja.
Missä se Olli boy? Minne se meni? Siellä näkyy valo. Ei ainakaan naamallaan oo siellä. No niin. Missä me ollaan? Jooseppi tunturilla. Tuolla näkyy Saariselän tunturit. Pitkä raito siellä. Siinä näkyy joku talkkunapää. Ja siinä näkyy yksi talkkunan syöjä. Ja siinä Eliaksen pään vieressä on korvatunturi. Ei sun tarvii nyt mennä kyykkyyn kuitenkaan. Tuolla on kaikkea muuta. Ja noita tuntureita, tuolla on varmaan sitten jos alla niitä tuntureita. Niinku tyyliin Pohjois-Sallan sorsatunturia ja niin poispäin. Toi muuten niekka, siellä näyttäisi olevan semmonen torni siellä päällä. Värriötunturit on siis sittenkin tuolla päin ja sorsatunturi on tuolla. Siellä suunnassa. Tämmönen tunturiretki. Lähdetäänkö laskeutumaan? Lähdetäänkö Arne menee alaspäin? Siitä tulee vielä sanomista. Katsotaan mitä sanoo. Täällä sitä tullaan. Aamuksessa. Aurinko rupesi laskemaan. Siis ei siis noussut kunnolla. Käytiin Jooseppivaaralla, ei kun Jooseppitunturilla. Mennään vaan. Sieltä me laskettiin se sama reitti, mitä me noustiin.
Me pikkasen oikealle, se on se meidän oma latu, niin voidaan mennä siitä pitkin pois. Sitten lähdetään kohti Uittipiekan tupaa. Kuu laskee ja pakkasta on. Reilusti pojat on lähdössä Uittipiekka kämpältä. Taivas näyttäisi jo nousevan. Mä lähden tuohon saunan suuntaan, pojat. Oh yeah. Mitäs loput?
Ja oikealle Arne siitä. Joo, sinne niin oikealle. Vielä enemmän. Tai joen suuntaisesti. Eihän se kuule. Tohon notkelmaan mulla oli tarkoitus, että eka yö oltais menty yöksi. Tässä on punaiset männiköt. Siellä on Elias. Punaiset männiköt kuulostaa musta niin jotenkin Lapin punahonkaisilta. Tossa olisi ollut semmonen mukava suojainen paikka, mutta ne ekan illan ojat oli kyllä meille liian vaikeita pimeässä ja ei silloin vielä oikein osattu suunnista eikä hiihtää tässä pimeydessä. Ei toi myrskyssä nyt niin kiva olisi ehkä ollutkaan, mutta ois päässyt punaisiin männiköihin. Otetaanko me tauko vai? Joo. No otetaan ihan snadisti. Me pikkasen eteenpäin Oliver. Pikkaseksi aikaa reput pois selästä. Ja vähän jollosta. Jollosta kehiin. Joo. Punaiset männiköt ovat siellä. Viiksi vallo. Retki lähenee ankaraa päätöstä. Pari kilometriä autolle. Naparetkeilijän.
Hohohoi. Vois melkein väittää, että täällä on viileä. Ai. Eiköhän lähetä hiihtaamaan. No niin, vähän teknisempää maasta. Siitäkö meinaatte mennä? Katsotaan miten tää... Siinä olisi Kemijoki jo. Ehkä se pitää vähän niinku tampaten mennä. Ainakaan yhdellä kädellä nyt rupee tästä mitään syöksylaskuasentoa ottamaan. Juhu! Saatiin nauhalle toi. Mene sinne toiselle penkalle. Sellainen retki. Tästä olisi kilometri. Siellä näkyy se rajavartioston toi torni tuolla vasemmalla. Sä voit hiihtää vaikka sitä jääreunaa pitkin sinne. Eliaskin selvisi eikä kaatunut. Jee! Siellähän se silta näkyy. Naltiojoen silta, Naltiohaaran silta. Minä taidan laittaa hetkeksi kameran taskuun.